asiakkaan päälle tulista kastiketta ja äsken soitettiin Elinan kanssa numeropalveluun ja ollaan saatu nyt sitten numero tuonne kyseiseen paikkaan. Koitetaan soittaa. Das gewählte Ziel ist zurzeit nicht erreichbar. Bitte versuchen Sie es zu einem späteren Zeitpunkt. Das gewählte Ziel ist zurzeit nicht erreichbar. Bitte versuchen Sie es zu einem späteren Zeitpunkt. Hello. Here is Jussi und Elina from Radio Energy Finland. Kuule, mä en ymmärtä mitä sä puhuu, kuule, kun sä puhuu ruotsikielä, kuule, täällä mä en ymmärtä mitään, kun sä puhuu suomea ollenkaan. Onko siellä Halem? Kyllä täällä on Halem, kuka soittaa, kuule, haluatko sä pizza vai kebab? Siis täällä on Jussi ja Elina Energyn viikonlopussa. Niin me soitettiin bremeniläiselle kebab-kojulle ja Kuule, mä olen muuttanut, kuule, tänne Saksa, kuule, Suomi oli niin rasistimaa, kuule, kuka osaa minun pizza eikä kebab, kuule, kuka ei halua mietokastike, eikä valkosipuli, eikä tulinen kastike, mä joutun muuta tänne, mä pizza Mahmutin kanssa uusi business pystyy tähän, kuule. Halem, niin me soitettiin sulle, tai itse asiassa me ei edes tiedet, että me soitetaan sulle, mutta kun meillä on tässä edessä tämmöinen uutinen, missä kerrotaan, että Berliinissä on sattunut tämmöinen välikohtaus, jossa kebab-myyjä on heittänyt liian tulista kastiketta asiakkaan naamalle. Hän kuule alkaa vaati, kuule, hän haluaa kuule semmonen, mikä se on käsipyyhä, kuule, servietti, kuule, ei minä ole semmonen, kuule, jos hän haluaa, niin sitten pitää hakea muualta. Hän pyytää, onko käsipyyhä, mä sanoin, ei ole, se ole loppu. Sitten hän suuttuu ja sitten meille tulee kauhean riita, kuule, Mahmut alkaa huuta siellä, minä huuta, hän huuta, kuule, sekava tilanne, mä en tiedä, mitä siinä tapahtuu. Ja sitten sä heitit kastikkeet sen asiakkaan naamalle. Kyllä. No, me tiedetään myös poliisitutkintaan, että tai täällä niin kuin Suomessa uutisoidaan siitä, että nyt tutkitaan se, että onko se sun tulinen kastike niin vaarallista, että se aiheuttaa ihmisille niin kuin iho- ja silmäongelmia. Kato, kun mäkin ei osaa puhua enää. Ei ole. Mitä ei ole? Ei ole vaarallinen kastike se, kuule. Miten niin ei ole vaarallinen? Ei ollut tulinen kastike, tulinen ole loppu. Niin tässä uutisessa sanotaan, että se on nimenomaan ollut tämmöistä tulista silikastiketta. Ei ole. Se ei ole tulinen, se oli loppu. Kuule, mun on pakko kysyä nyt, kuule, siellä on mikä, kun nyt kun mä olen muuttaa pois Suomesta, saako siellä hyvä kebab, kuule, enää, kuule, mulla on täällä, kuule, kebabit, jos se haluat tilata jo, mulla ole vielä, kuule, vaikka mä heittää kaikki tulinen kastike pois, niin kyllä vielä sieltä silti kebabit saa, että haluatko sä siihen mietokastike? Käsittääkseni Anssi ja Renne tuosta meidän aamusta on ruvennut suosimaan semmoista döner-kebappia. Kuule, mikä döner, kuule, mistä sä keksit tommonen, kuule, mä olen ikinä kuullutkaan mikä döner kebab, kuule, sä hoija mua, kuule, mä sanon sulla, kuule, döner, kuule, sun omassa housuta, kuule, onko tämä, soittako sä, pilkkako sä minun, kuule, ammatti täällä, kuule, mä tois orittaja, kuule, mä tässä kovasti töitä, kuule, saksalainen viranomainen, kuule, mun niskasta, mun kastike, mä puolustan vaan mun oma kioski, kuule. Hei, me voidaan Elinan kanssa tilata kebabit, jos se onnistuu. Kuule, haluatko sä tulinen vai mietokastike? No, jotta sulla nyt olis, niin mä haluaisin maistaa tulista. No kyllä mäkin todellakin tulinen. Ei ole tulinen, se ole loppu. No, entäs mieto? Mietokin ole loppu.